tulee nyt rytinän kanssa. Varo Kristo, se tulee sinne. Näette, se menee sinne toisen viereen. Tuu vähän tänne ylöspäin vaikka, ettei jää alle. Tuolla on aivan ihana, se ei väärinkään. On. Ja tuo luomi on niin mahtava. Kuka on hiekuttanut täällä? Kuka on hiekuttanut täällä? Niin just. Lähtenyt naapurit. Huomenna kun ei olla tämmöistä. Miksi täällä ei koskaan hiekuteta?